Oletko aiemmin törmännyt naamioon, mikä muistuttaa banaanikarkkia? Tässä viimeisessä cocktail-naamio-esittelyvideossa käsitellään kuivan ihon naamiota. Tämä viimeinen naamio on nimeltään Vita Colada. Sen koostumus on ihanan sorvettimainen ja sen tuoksussa on ripaus karamellia, vaniljaa ja banaania. Se hoitaa erityisen hyvin kuivaa ihoa, koska se sisältää ravitsevia ainesosia ja vitamiineja. Tää on Rea Cosmeticsin 4. cocktail-naamio. Aiemmat naamiot on käsitelty jo aiemmilla videoilla, joten käy kurkkaamassa ne mun kanavalta. Vita Colada auttaa ihoa erilaisten rasvojen ja suojaavien antioksidanttien kautta silloin, kun pelkkä vesikosteus ei riitä. Ne pitää ohut, mutta peittävä kerros puhtaalle iholle, välttäen silmänympärys-ihoa. Anna vaikuttaa 5–10 minuuttia, jonka jälkeen huuhtele tuote iholta huolellisesti. Hoitavan naamion jälkeen iho näyttää kirkkaammalta, tasaisemmalta ja eloisammalta. Cocktail-naamioita voi myös sekoitella. Esimerkiksi sekaiholle voi rasvoittuvalle T-alueelle käyttää kaipiroksyä, kuivemmalle poskien alueelle hydrokolitania tai Vita Coladaa ja esimerkiksi alkaviin ikääntymismuutoksiin dekoltee-alueella Age-kiriä. Käy tutustumassa myös muihin cocktail-naamioihin tuolla mun kanavalla, laita kanava tilaukseen ja nähdään seuraavalla videolla.